Ei vaan kaikille. Tossa on 1000 tilaajaa. Kiitos teille kaikille, jotka olette tilanneet kanavan ja jakaneet sitä eteenpäin ja osallistuneet kanavaan kommentoimalla. Ja kommenteista on ollut todella paljon hyötyä, varsinkin nämä viimeiset fiat-videot on ollut semmosia, että hyviä vinkkejä on tullut paljon ja niistä on tosi kiitollinen. Ja aikaisemmin myös mönkiä videoihin on tullut ihan kivasti vinkkejä ja sitten kotiautomaatiovideoiden on aiheuttanut keskusteluja. Ja kaikkea tätä tullaan tekemään myös jatkossakin. Ja mitä tämä 1000 tilaajaa mulle sitä tarkoittaa? Niin, ja se tarkoittaa sitä, että kanavan tulevaisuuden kannalta niin varmaan samantyyppiset videot jatkuu. Mitä mä sitten tältä kanavalta niin ootan muuta, niin ei mulla nyt kovin kauhean isoja odotuksia ole alun perin, kun aloin kanavaa tekemään, niin ajattelin, että jos jonkun 10, eli lähinnä sukulaiset ja työkaverit on saatu pakotettua kanavan tilaajiksi, niin siinä kaikki, mutta teitä on todella paljon muitakin. Ja kiitos teille kaikille siitä. Ja tässä samalla kun nyt höpöttelee sitten, että mitä 1000 tilaajaa vaati, niin pannaan tänne pyörin vaikka niitä ensimmäisiä videoita ja vähän välivideoita tuohon, että mitä tässä niin kuin on tullutkaan touhuttua niiden vuosien aikana, että videoita on tyyliin 130 ehkä jotakin kappaletta. Ja aikaahan tässä nyt sitten meni silleen, että eli 25.10.24 tuli 1000 tilaajaa täyteen ja kanavaa aloitettu noin 2 vuotta aikaisemmin. Pannaan vaikka sekin tänne jonnekin, kauanko 1000 tilaajan saaminen kesti. Ja mitä se sitten niin kuin on multa vaatinut? No, kalustoa esimerkiksi, mitä nyt tälläkin hetkellä kuvataan ja on mikkiä, niin näiden hankintoihin on mennyt 1000 euroja helposti. Ja toki pienemmälläkin summilla pääsee alkuun, jos joku sitä miettii, että no, alanpa tupeettaan. Ja mitä se sitten niin kuin rahallisesti vaatii, niin pienemmälläkin summilla pääsee, mutta kun itse on tekniikan ala ihminen, siihen sillä alalla on kouluja käyty vähän keskivertoa enemmän kuin mitä ihmiset yleensä käy. Toki se ei näy videossa yhtään mitenkään, eikä oikeastaan muutenkaan, mutta eipä siitä sen enempää. Mutta sanotaan näin, että olen tykännyt aina, että laitteet pitää olla kunnossa ja saada hyvää kuvanlaatua aikaiseksi. Ja ettei se ainakaan laitteistosta ole kiinni, että loppu on itseestä kiinni. Eli me luulee, että se miksikään niin kuin sille aloittavalle tubettajalle, niin ja jos mietit, että alatta tekemään videoita, niin sen verran kannattaa kalustoon panostaa, että kuvanlaatu on kohtuullista. No, nykyaktion kameroilla se saa hyvinkin helposti tätä nykyä hyväksi. Ja sitten, minkä olen itse havainnut monella kanavalla, että ei niitä jaksa katsoa, jos ääni on huono. Eli äänenlaatu pitää olla kunnossa. Ja tämmöisiä vinkkejä aloittavalle tubettajalle ja mitä sitten muuta, ei kai siinä. Uskot asiaan ja teet niitä videoita, mistä tykkäät. Jos alat tekemään videoita sen katselijamäärän mukaan, niin hyvin äkkiä uskoisin, että loppuu se videoiden tekeminen. Ja kaikkea tämmöistä tässä nyt on mieleen tullut. Ja ei tehdä tästä kovin pitkää videota, että jaksatta katsoa. Ja yritän vielä tälle päivälle. Olikin tullut uusi kommentti, että esimerkiksi käy grafaanan noista taulukoista lisää, niin kokeilepa tehdä toinenkin video vielä tälle päivälle ja julkaistaan se ehkä tänään tai huomenna tai joskus. Mutta kommentoikaa tosiaan, osallistukkaa kanavaan. Se on, sanotaan, että se on semmoinen kaksisuuntainen väylä, että silloin mäkin tiedän aina, että mitä tykkäätä katsoa ja minkälaista matskua pukataan tulemaan. Että vaikka heikin vaikka kuvaankin ne semmoista, mitä itse haluan, mutta totta kai mä huomioon se, että mitä te ajattelette, että mitä haluatte nähdä. Ja ei kai siinä. Mukavaa talvea alkua itse kullekin ja katsotaanpa, mitä sitten kanavan myötä tulee. Ja uusille tilaajille tietenkin tervetuloa kanavalle ja ei se ookko heikun keikun ja tämmöistä se tubettamisen arki on ollut.